Ooh. Look at this beautiful thing. Piece of shit. Oh no, aren't we done yet? No. We don't have the whole song. Whole song. Vuhole. Kaksos V H O L E. Miten se laustaan? Koko. Whole song. Whole song. We have a whole song. Bye. Ja mä lähdin valtamaan. Tää on ihan videolla. Ehkä on. Mut mä leikkaan sen sille. Playing in the dark to find some soul. Get it? Because we're dead. We don't have a soul. Get it? Ja. Tai ei tarvitse. Valo! Missä se on? Täällä. Okei. Kuvaako se? Ja sitten valo pitää laittaa täällä Joo, se pehmeäksi. kuvaa nyt. Come here. Come here, my friend. Let's talk. Kaikki. Okei. Niin mä haluaisin ehkä etsiä nämä nyt nopeasti. Hello. Touch but a very midnight. Akku lopussa! Nopee! Laita se kiinni, jos sä kerran haluat säästää akkua. Noniin, nopeasti mua pelottaa. Nyt mä filmaan jokaisen ruhien, minkä mä oon itselleni tehnyt tähän. Eli aloitetaan tästä otsasta. Mustelma ja sitten siinä on vähän tekoverta päällä. Sama juttu tässä. Ei nyt niin paras. Sitten tämä on hauska lisäys. Vaan tämä. Sitten mun ehdoton lemppari. Näyttää siltä, että siinä olisi kuoppia. Sitten tämä tekoverta. Ja sormenpäät on punaiset. Sitten mulla on tietysti mun jalkatuki. Choosing the clothes. So the clothes are this and this, okay? Is it okay for you? Because for me it's okay. Sovitetaan ekana. Do not having fun with makeup. Where? I'm dead. I'm a dead girl. Do I look like a fool? No, you look like a stupid fool. Yay! This looks fucked up. Yay! We'll probably use this. Bunny! Where did it go? Don't know. Well, now you have one. Or something. Do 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 do. Now scream. Ah. Ah. Ow.
It's 11 o'clock. Half past 10. Älä näytä sun kelloa. Do you want to... Hei, anna mulle kamera. Do you want to see something funny? Derp. Isn't that just funny?